Joo. Ei ainakaan tää. Ismo Laitela. Ja se on hyvä asia se. Se on hyvä asia se. Lepässä rauhassa. Mikäs toi on? Mistä sä nyt oikein puhut? Tähän mä tohon oikein sanoisin mulle. Se on Lassakihan Karlu. Mitä? Lassakihan Karlu. Onko mulla joku semmonen? Aivan varmasti. Äijä! Joo, jotain sellaista. Mä arvasin sen. Se taitaa olla rahkapuulia ja nää on vielä ihan lämpimiä. Mä menen. Päivinen! Mä oon siis oikeassa. Samalla me voidaan kertoa niille sun vikaisesta vapaa ja vietosta. Siellä aprymässä. Eikä niitä pesty ikinä. Helvetti! Lapsethan siitä joutuu eniten kärsimään ja sitten pari naisystävää. Niin varmaan, joo. Kyllä mä Ismon työt tiedän. Mitäs sä siitä tiedät? Kaikkihan sen tietää, miksi Kasanova niitä ostereita ahmi. Mutta ne ajat, ne on nyt taatusti takanapäin. Sun ei tarvitse pelätä. Anteeksi. En. Eli suomeksi sanottuna sä. Kyllä. Mutta muuta. Anna mä korjaan tämän. Mä en oo pohjimmiltani paha ihminen. Mä kuulin, että sä oot pettänyt mua. Mä läppäsin Lassakihan Karlu. Elinan klubilla. Mä kadun sitä syvästi, eikä se toistu enää ikinä. Mutta musta tulee uusi mies. Mä en tahdo tehdä enää kenellekään mitään pahaa. Niinkö meinaat? Kyllä. No oli miten oli. Mä laitan tähän teen vähän minttua. Minttua.一人でいたってくらいだけでしょ